kuinka vittu siellä? Ei jaksa jauhaa yksityiskohtia, kunhan vitusti muutakin meneillä. Katto vuotaa, perse auki. Norjassakin pitäisi olla. Mutta muuta menee ihan kivasti. Mä olen yhden miehen sun takias tappanut ja heittämällä menee toinen. Sano mulle, miksi sä näet, jos sä kerran rakastat sitä? Ei ihmistä saa tappaa. Ihan riippuu olosuhteista. Vain yksinäisyyden lahja voi pelastaa hylkäämisen kivulta. Keskustellaanko me vielä tästä? Kaikella rakkaudella. Hänet pois sieltä! Et se voi olla noin mauton. Oi Seppo.